Heippa. Täällä on taas tuttuun tapaan Uttu Taivaalla ja toivotan teidät oikein tervetulleeksi tähän videoon. Tänään alkaa Aromanttisten viikko 2022 ja tällä videolla aionkin puhua tästä kyseisestä viikosta. Romanttisuudella tarkoitetaan sitä, että ihminen kokee joko vähän tai ei lainkaan romanttista vetovoimaa. Aromanttisuus on kirjo, jonka alle kuuluu paljon erilaisia aromanttisuuden muotoja, kuten esimerkiksi harmaa aromanttisuus ja demiromanttisuus. Aromanttisten viikkoa vietetään joka vuosi nostamaan esiin aromanttisuutta ja siihen liittyvää tietoa, sekä tietenkin myös juhlistamaan aromanttisia ihmisiä ja heidän kokemuksiaan. Aromanttisten viikko sijoittuu aina helmikuun loppupuolelle. On oikeastaan monia syitä, miksi aromanttisten viikkoa ylipäätään vietetään. Meidän yhteiskuntamme on todella amatonormatiivinen ja pyörii romanttisen rakkauden ja romanttisen parisuhteen idean ympärillä. Ihmisiä arvotetaan heidän romanttisella suhteellaan ja kaiken lisäksi romanttinen rakkaus asetetaan tärkeimmäksi rakkauden muodoksi. Usein ihmiset eivät edes ymmärrä, että rakkautta on paljon muitakin muotoja kuin vain romanttinen rakkaus. Tämän takia aromanttisia ihmisiä usein pidetään virheellisesti ottaen kylminä, jotenkin tunteettomina ja vähemmän inhimillisinä ihmisinä, ja heitä sivuutetaan monissa eri aiheissa vain sen takia, että he eivät koe romanttista vetovoimaa. Juuri näihin aiheisiin aromanttisten viikko pyrkii puuttumaan ja tuomaan esiin sen, että me aromanttiset ihmiset ollaan olemassa, ja että romanttinen rakkaus ei ole se maailman tärkein asia, ja että kaikki ihmiset ei koe romanttista vetovoimaa. Tätä aromanttisten viikkoa voi juhlistaa monella eri tavalla. Aromanttiselle tämä viikko on juuri sellainen viikko, kuin aromanttiset itse haluavat sen olevan. Joku voi haluta juhlistaa sitä herryttelemällä ja vain nautiskelemalla. Toisille aromanttisten viikko on oikein mainio tilaisuus keskustella aromanttisuudesta ja nostaa aromanttisuutta esiin. Ja joku kolmas voi olla hyvinkin viettämättä sitä. Tapoja on monia ja jokainen viettää tätä niin kuin haluaa. Liittolaisille tämä viikko on erityisesti oppimisen aikaa. Vaikka liittolaisten olisikin tärkeää kuunnella aromanttisia myös muina ajankohtina, on aromanttisten viikon aikana ensisijaisen tärkeää se, että aromanttisuutta nostetaan esiin ja myös opetellaan uutta. Teille liittolaiselle mulla onkin tosi tärkeä tehtävänä. Teidän tehtävä on nostaa kuuluviin aromanttisten ääntä ja kuunnella, mitä meillä aromanttisilla ihmisillä on sanottavamme. Liittolaisten on myös tuettava aromanttisia ihmisiä esimerkiksi seuraamalla aromanttisia ihmisiä somessa tai vaikkapa ostamalla aromanttisten tuottamia teoksia ja tuotteita tai puuttumalla aromanttisiin kohdistumaan vihaan ja halveksuntaan myös silloin, kun aromanttisia ihmisiä ei ole paikalla. Liittolaisten tehtävänä on myös luoda tilaa aromanttisille ja autettava varmistamaan, että aromanttisuutta käsitellään kunnioittavasti ja myös oikeisiin faktoihin perustuen, eikä vaan virheellistä tietoa jakaen. Jokaisen on myös hyvä reflektoida omia asenteitaan esimerkiksi aromanttisuuteen ja ylipäätään rakkauteen liittyen. Esimerkiksi on hyvä miettiä, että miten itse arvottaa ja kohtelee erilaisia rakkauksia ja ihmissuhteita, tai miten suhtautuu ylipäätään niihin ihmisiin, jotka eivät ole parisuhteessa, tai jotka eivät halua romanttista suhdetta, tai jotka eivät koe romanttista vetovoimaa. Tärkeintä olisi kuitenkin se, että aromanttisuus huomioitaisiin eri tilanteissa, ja me aromanttiset saisimme sen tuen, jonka me ansaitsemmekin. Aromanttiset ihmiset kuuluvat LGBTQIA-yhteisöön, mutta kovin usein meidät valitettavasti sivutetaan kokonaan yhteisöstä. Aromanttisiin kohdistuva viha on todella yleistä niin cis-heteroiden kuin myös queer-ihmisten keskuudessa. Todella usein aromanttisuutta käsitellään vain silloin, kun puhutaan aseksuaalisuudesta, ja silloinkin aromanttisuus on vain sivulause, jokin sivuhuomio. Aromanttisuus ja aseksuaalisuus ovat kuitenkin pohjimmiltaan eri asioita. Vaikka toki joillekin aseksuaaleille aromanttisille ihmisille heidän oma seksuaalisuutensa ja aromanttisuutensa on yksi ja sama asia. Ja kaikki aromanttiset ja aseksuaalit ihmiset eivät myöskään käytä split attraction-modelia, eivätkä sitten erottele esimerkiksi seksuaalista ja romanttista vetovoimaa toisistaan. Myös näistä syistä on todella tärkeää viettää aromanttisten omaa viikkoa, sillä aromanttisuus ansaitsee todellakin tulla kunnioitetuksi ja kohdatuksi täysin omana asianaan. Mutta sen pidemmittä puheitta, kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas ensi videolla. Haluan toivottaa teille kaikille rakkaille aromanttisille ihmisille oikein hyvää aromanttisten viikkoa. Pitäkää hauskaa ja muistakaa levätä ja nautiskelkaa. Mutta nähdään sitten ensi videolla. Ja siihen asti se olisi hyvää yötä, hyvää huomenta ja moikka moi!